Pommi-Sihvonen, Pommi-Sihvonen, ottelulla numero 1, välittömästi. Sinulla on minuutti aikaa. Pommi-Sihvonen, ottelulla numero 1. Värivöiden avainten ilmoittautuminen sulkeutuu 10 minuutin kuluttua, minkä jälkeen tehdään kahviot ja julkaistaan ensimmäiset ottelunumerot. Tönäsen nuri, niin pysy siellä. Hyvä. No ei ole nyt mikään judo muistuttaisin vielä siinä ottelualueiden ja katsomon välissä olevia ihmisiä, jos seisoskelette, niin istuskelkaa mieluummin. Teidän takaa ei näe, jos te sinne seisoo, toljotatte. Siirtyvää katsomaan, istukaa alas siihen mattojen eteen tai menkää malkuprankon tiskille. Sieltä saa jokainen kimono lähtee 100 €. Raskaavit hupparit, teepaidat halvennuksessa, takin halvennuksessa. Kaikki on alennusmyynnissä ja sieltä saa koneelta ja roolilta lepään hymyn kaupan tekee. Siis jokainen jopa tuotteen ostaa. Olli Kuristi. Oliko vettä? Joo. Se on aika suvereni nuoret. No, joo. 12 vuotta ja koristuu ja tää. Niin. Jano.